Sitten se meni päälle. Ota 2-3. Sä nyt näyt tässä kamerassa, että jos vähän liikkuu. OMG. Voit lähteä viittomaan kieliseen merkkiin. Mä voin selostaa viittomaan kieliseen. Joo. Sä voit taputtaa. Ota kato tälle taputa. Kramppaako? Ei. Eipä tietysti. Tää ei käänny. Niin. Se on ihan mukava tunne. Vähän nyt. Älyttömän raskas kyllä. Arvoin, että mä menen ensi viikolla aamureeneihin. Hyvää sä. Tai opu sanoi, että pitää tulla. Sitsi, sä oot hyvä. Vautsi. Sä oot niin hyvä oikeesti. Aja faniin. Mä oon kaikille heikottunut näitä psykologipalveluita ja armiin. Mutta mikä tää on? Fysioterapia. Eikö on mikä tää on? Mikä? Siis Armin tää PT-palvelut. Me fyssaripalvelut, niin mä oon aika jossain. Ei huolta. Mä saan myös kiroilla viittomakielisyys, mutta ehkä tää on nyt lapsille suunnattu. Näytä. Ai miten? Vittu, vittu. Ota, ei kun ota. Mä vituttaa. Etkä sä oo se. Nää on näitä tosi siis sellaisia taitoja, mitä kannattaa opetella. Tuossa on annen versio. En mä tunnista tätä pinkkiä. Nea. Niin. Joku Nea on tossa, kato. Go! Go! Kyllähän tuo nyt on. Mutta Nea nyt ainakin tunnistaa. Sillä on pitkä tiukista aukottu. Yeah.
Siinä on varmaan joku 5 tuntia tilittää. 10 tuntia. Paljonko hirveästä tunnista pelistä sai sun päätöön? 5 tuntia. Joku semmonen. Olisiko enemmän vielä? Mä oikein tiedä. Tuomarit saa oikeesti aika hyvin. Onko se on mun mielestä aika paskaa? Oi saakin. Väärä suunta. Amazing. Vitsi sä oot hyvää. Oikeesti. Mä otin pitkään sulle. 11. Tässä on semmoista hataasta. Joo. Semmoista rautasta. Niin on laitettu. Tiedätkö, kun seinään kiinni. Anni laittaa seinään, niin mä laitan ne. Mä olin senkin kun leikkauksen ajan hereillä. Olin puhelimella. Joo. Näppäilin kaikki. Okei. Joo. Aika chillinen. Niin se vedetään tunnottomaksi. Mä en tuntunut mun jalkaisi ihan kamalaa. No varmasti. Sen jälkeen kun se oli niin laitettu, tai se oli leikattu ja sitten se löydetty kiinni ja sitten siinä löydetty kaikkea maailman yhtyä. Ne. Sitten otettiin se verho pois ja mä säikähin, koska mun jalka oli siinä ylhäällä, koska mä en ollut tuntunut. Mä olin nostunut mun jalan ihan ylös. Mä olin silleen. Niin kato, että toi tota verta, että se veri tulee pois. Niin, mä en tuntenut mitään, se oli ihan kamalaa. Sitten kun mä makasin siellä jutussa, että mä vaan hakkasin mun jalkaa. Tämä on tosi jutu, kun mä en tunnittu. Se joo. Mut sekin ihan vaikuttaa, että kun se nostetaan tiekkö ylös. Ja sit se... Seis. Niin. Seis. Et tiekkö, jos nukkuisit silleen junoo käsi jossain. Mm. Mut kyllähän siis varmasti aika kovat aineet on laitettu. Herra, vaan ajatte, kun siinä kohti niin vahingossa tunti sit silleen. Pränkkiin. Niin. Siis mä olin siinä loppupuolella tuntemaan oikean jalan varpaat. Tai silleen pystyy heiluttamaan mun oikeita jalkoja. Wow. Mut se oli sen takia, kun puudutus oli laitettu silleen, että mä oon niinku vasen kylki alla, niin se puudutus menee enemmän niinku tähän jalkaan. Joo. Kuin tähän. Niin. Sen takia tää alkoi niinku heräilemään aikaisemmin. Joo. Ihanaa. Tunnittiin piikki selkärankaa. Oli niin. Ai että. Ajattelin, että vähän mennyt vinoon, niin oi, kato nyt se. Haluan tuun. Lapsi. Neli raja haluaa. Sä et käy se hyvä kiva. Mä olisin varmaan ihan paineet pois. Jumalauta. Tai koska mä... No kun... Se oli ihan hauskaa, kun mä en estä juuri, mitä mä olin niin aineessa, niin... Niin, kyllä. Sait sitä rauhoittavia sitten. Mä repeisin, kun mä istuin siellä ennen kuin mä edes pääsin niinkään. Sitten, joo, mutta on sulle kohta vähän semmoista niumaa päälle. Joo. Se on niin kova, kun saa sellaista ehkä 3 lääkettä, koska sitten... Sä vaan niinku lennät, tai silleen tiedä. Kaikki on vaan sille ihan sama. Sitten mä alkoin oksettamaan sen tästä leikkaus. Oikeastaan. Ai, mä olen vaan. Ai, mä sä et oksentanut. En kun ne iski siihen juttuun tai pahoinvointilääkettä heti. Jaa, no se on ihan hyvä. Ajattelin siinä kohti oksentaa ei jalka puoliksi auki. Jaa. Sekin varmaan niistä kaikista lääkkeistä varmaan. Mm. Ne pahoinvointi mun luuta, mä vaan kuulin. Toi on kyllä oikeesti. Ja hakkas vasaralla, mulla on hienoja videoita. Sitten kun mä oon, joo nyt ne varmaan hakkaa. Luuta vasaralla. Siinäkin, että sun laitti verho, niin ajattelin, että sä olisit saanut sun käden silleen ylös. Silleen, että sä olisit tullut kuvaa tästä. Just. Mutta ehkä parempi, että et kuvannut, kun mietit sen, kun sä katot vaan silleen, aah, siellä se on. Siinä on, joo. Olisi ollut hauskaa. Yes! Aino! Mero! Jenni! Left! Maanina! Kyllä aika silleen hyvää. Ei varmaan olisi saanut olla mitään, tiedätkö, sellaisia jumputi. Ois saanut. Ois. Jännä. Mietit sit siellä on jo hätää tilalla, sä vaat.
chillaa. Mä pelottaa, että mä lauloin kauheasti. Mikä? Mä pelottaa, että mä lauloin. Ah, niin totta. Tästä on vähän silleen filmissä. Ihan varmasti joku on laulunut, että et ole ainut. Semmonen. Semmonen. Hieno. Ai, vitsi, kun tulee tosiaan oh. 12 minuuttia ei mennyt tätä hienoa peliä. Kyllä se hiki rupeaa virtaamaan. On tullut niin monta sporttia tässä otettu. Perinteinen ainakin. Monta? 9 kuukautta. Jotain sellaista. 6-9, mutta nyt menen siinä 8. Mä laitan 7-8. Joo. Se on hieno tavoite. Tosi hieno. Super. Siis niin 3 kuukauden kohdalla voi jo pompotella. Se on kyllä aika hyvä. Et siis voit niinku pompotella. Niin, voit pampotella. Pallo. Niin. Vaikka pientä palloa, iso pallo. Mut kun on vaihella, että kolmas pallo on välillä, sitten kitos pallo. Et sillä on erilaisia palloja. Lentopalloa, koripalloa. Sellaista tiedätkö, mikä tää on? Kuntopalloa. Erilaisia palloja. Tennispalloa. Se on hyvä. Se on hyvä. Kauanko mennä sitten pomputella? Kuukauden, kaksi. On sekin ihan iloinen asia. Mua pelottaa, että tälle on tapahtunut jotain niin varmaan riehu. Niin. Ihan oikein olisi. Ihan kuin en olisi ollut jo tarpeeksi. Niin, no kyllä. Minne sä menet terassiin? Äiti ja isi. Joo, tai mennä Iisaameen serkkoilla, kun ilmus terassiin. Aha, joo. Niin kokeilee sitä terassia, kantaaksi vaan. Joo. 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 Kiva, joo. Minkäs värin teet terassin kiva? Mä en vielä tiedä. Boomberi vielä. Joo, joo. Siinä on ehkä kalusteet. Joo. Joo, aika kiva terassi. Mäkin menin paljon. Minkälaisia? No en mä tiedä. Mä en ole ihan varma, että onko se pyöreä palju. Vai onko se niinku tiedätkö, semmonen kahdeksankulmanen palju. Ihan vähän jännittää. Et entä jos se onkin semmonen niinku porfeaam? Niin. Et siitä ei vaan ikinä tiedä. Oi. Et silleen vähän jännittää. Tai ehkä niinku saunan, kun sit meen. Et en tiedä, että montako kaveria sitten mahtuu vierekkäin. Et joudun, mä menen yksin siihen. Mutta yleensä pieni sauna on semmonen, missä mahtuu kolme vierekkäin. Et ei tarvitse koskaan niinku yksin.
Joo, missä sitä paljon sauna on? Mä en itse asiassa ihan ole varma, mutta tunti Kuopiosta. Okei. Okay. Pitää katella vähän, tiedäkö. Se on vähän semmonen... semmonen kehä, että pitää käydä kokeilemaan molemmat suunnat. Joo. Mm. Niin. Se voi olla myös siinä välissä. Sitä ei vaan tiedä. Vähän jännittää. Ja sitten kun ollaan sen tunnin päässä, niin mikä talo? Se on sitten toinen kysymys. Katsotaan, jos 4 tunnissa löydetään se oikein. Joo. Niin. Ja onneksi ei itse tarvii ajaa sitä autoa, kun ei ole sitä korttiakaan. Tämä on ihan positiivista. Tuntuu siltä, että elämä voi. Tiedät varmaan sen. Sori, et tiedä. Mä en tiedä sitä tuntuu. Sä et tiedä sitä. Mä ymmärrän. Tai no siis en ymmärrä. Niin. Onhan sulla jo 2 vuotta ollut tossa. Ootkinkin miettinyt, että entä se elämä ei voitakaan. On. Joo. Niin, miltä se voi semmoinen tuntua? Se tuntuu varmaan. Tällä hetkellä ei oikein voita, niin. Niin, kyllä. Sitten me ei sitä tatuoinnista siihen. Joo, nyt on semmoinen tatuointikuumi. Joo. Mä haluaisin sellaisen ison leijonan tähän alkaen. Joo, leijon. Joo. Se on se äkäisen leijon. Joo, naarleijon. Vai urosleijon? Eikö se ole se leijon? Leijonan kuninkaan. Tuleeko Simba mukaan? Joo, oliko huono? Ensi illassa. No, oli se ihan ok. Huono. Ihan ok. Huono. Mä katsoin traileria, en pysty katsoa loppua, sitten tuli myötä häpeä, kun ne suut liikkuu ja sit se puhe kuuluu, musta tuntuu siihen. Se ei vaan niinku sovi siihen. Kyllä mullakin vähän. Tai silleen, tiedätkö, että Karu sanoi, että Simba. Ja sit mä oon vaan silleen, että älä sano sitä. Tai silleen, että ehkä ei se oikeesti sanoisi. Miksi ei vaan voi... Miksi ei vaan puhu, tiedätkö, eläinten kieltä. Ja sit vaan siihen vaan laitoo tekstiä. Yhtäkkiä keksittäis vaan uusi kieli. Se oli vähän boring, koska ties sen tarinan. Niin, totta. Totta, joo. Kävin katsoa semmosen leffan sen Yesterday, tiedätkö? Yeah. Joo, se oli tosi paska. Joo. Joo, se oli tosi paska. Mä olin myös viikko sitten Maradonan. Aha, sä oot ihan nyt. Viikko sitten Anna Karenina. Ah, okei. Okay. Sä oot ihan nyt. Elokuvaa. Niin. Ja niin enemmän elokuvissa kuin reenassa. Niin, siis, aha, siis siinä oli se mainos, että homma salikortti. Se tarkoitti sitä, että hommaa niitä leffalippuja. Niin sä oot niinku semmosen hommannut. Itse! Jee! Däppi. Miten sanotaan? Osaatko viittomakieltä? No, osaan vähän. On kiroa sanoa. Ja osaan mä jotenkin... Minun nimeni on jotenkin silleen näin, oota, kato, näin ja sitten jotenkin näin. Minun nimeni on, sitten mun pitäisi viittaa mun nimi. Mä osasin joskus myös viikonpäivät, mutta nyt ei ole. Nämä on semmoset heiluut. En oikeesti tiedä. Missä vai se tiesi? En kattanut tota taulua. Eli ette varmaan pääse karsintui. Vai onko syksyllä? Syksyllä. On. Se on. Kato sit, kun näillä hankki 3 pistettä. Näillä toisilla ei meillä yhtään. Ai koska? Voittaaks nää sarja? Ei vaan ne voitti sen. Mutta kun kevät... Ai onks tää syyskierros? On. Niin kato kevätkierrokselta on saanut ne pisteet. Mä en muista mitä kaivasti on. Kato, meillä oli tää lomaa tässä välissä. Ai se loma oli se tauko, joo. Jaa. Niin, tää on jännä laji. Siinä on pyöreä pallo ja 2 maalia. Niin. 11 pelaajaa. 11, niin. Välillä on 9. Niin. Siis tatuoinnin ootte vielä tutunut vaan. Mikä tatuoinnin on?
nautit siitä, joo. Olisiko oma studio sitten? Ei voi, mä nautin siitä kivusta. Joo. Niin, sen takia olet muortanut tämän jalkaaskin. Niin, siis joo. Niin, olisiko sitten joku toinen harrastus? Tule kovaa! Että ei jalkapalloa, että siinä ei ole ideaakin se, että rikotaan niitä kaikkea. Ihana. Veri, ai ai ai. Nyt ei ole semmoinen täydellinen keskitys, semmoinen, ei semmoinen tutki. Tai... Ihan ok. No niin, ainakin omiin. Ei vaan antu täysillä noissa palloa kohti! Joo, siis toi kukskaas eurooppalaisia. Niin, ja nyt tuli vastaan, sit se tosi paha. Niin, Legia Varsova. Niin. Poistavaa mettaa! Mä oon käynyt kattoo sen pelin niin tota Puolassa. Niin on 180 ihmisiä seuraa. Kuksilla on 8000. Niin. Täysillä mettee! Toisaalta tekis mieli mennä kattoo, mut en tiedä. No niin. Joo. Onko sulla se... Pitääkö sun ostaa vielä lippu? Ei, kun me saadaan yksi lippu per pelaaja. Joo. Sinne. Europeleihin, koska sinne ei käy kausikortin. Joo. Ai niin, sen kausikortin... Joo. Ei mitään, joo. Sehän oli kympi halvempi nyt kuin viime vuonna 30. En tiedä. Onko Mä tiedän, mistä on kahvipölli? Tuolta Smarketista. Ei vaan siitä pressusta. Niin, Smarketista. Joo. Juotko kahvia? Niinpä aina. Välillä. Joo. Tänne joo. Kivat suu. Joo. No en hirveästi käy. Välillä ei tekee mieli. Semmoinen seurustelujuominen, joo. Seurustelua, eli sitten ei juuri. Milloin se menee kenttä? Niin, en tiedä, jos tässä joku huudattaa. Petra tulee dimppiin. Vähän teippää nilkä ja lähde juoksemaan. Sitten sinä kuvaa. Älä syyhtää siinä ruppeen. Sitten mä pyydän joku paikka, että lähe tänne. Niin. Mä oon tässä koko ajan treenannut. Mä oon täällä niin seuraavainen. Niin, seuraavainen. Siko oli vähän alhaalla. Nyt meillä pitäisi se nolla peli joko loppu tuolla. Pallo pysy. Mitä pallo? Test easy now. Back to position. Tänään pitää olla lämmintä. No on täällä aikaisemmin. Vähän pilvinen. Tuntuu täällä niin paljon pidemmältä. Tää tuli eveglä selkä. Ihan pikku, näytti. Suora selkä. Eve. Oi ei. Ei ollut edes pelaajaa, eikä palloa enää niin. Tynäsi. Kato. Ei mitään.
Lapsi on pelikielossa. Miksi? Se huomisesta kävelystä. Aa. Liikaa niitä kertoisia. Vittu. Tää on kauan. Mistä teillä on seuraava peli? Täällä huomenna. Aa. 13. Okei. Hyvä. Mä oon käynyt yhtään peliä kattoo tänä päivänä. Joo. Joo. Ehkä vois. Se on sitä huonoa vastaan. Joo, ketä? IK Myyräni. Joo. En tiedä, onko se viimeinen. Ei se varmaan. On se mun mielestä. Mun mielestä joku Onso ehkä viimeinen. Katoin jossain vaiheessa, että. Mut Onso on viimeinen ehkä nyt. Paitsi että se voitti kyllä Ilveksen. Ilveksellä on hyvä. Ilveksellä on paska. Miten ne on nyt tolleen tippunut? Joku liikaa junnuja ja huono valmennus. Mm. No jos se vaiheessa ihan hyvin. Mun nyt siellä on vaan niitä 0-1 ja melkein koko avaus pysyy kuin IK. Ainokinhan on siellä, mutta ei se ole mun mielestä hirveästi saanut pelinaikoa. Tai mitä nyt on saanut, en mä nyt oo sillä lailla joka peli. Joo. Vartti vielä. Tää rupee puuduttamaan. Mulla on vähän vessaa. Joo. Se on hyvä tunne. Ai vittu. Oi. Kassani jäämäppi, niin se on varmaan siellä vieläkin. Se on ollut siellä varmaan kuukauden. No, se on varmaan homeessa. Joo, kasvaa varmaan semmosia vihreitä karvoja. Niin. Ihan, mieti, suosittelisi ihan suoraan roskille. Mua vaan älyttää, mä en halua ottaa sitä sieltä. Thank you.
Thank you.
Voi olla mahdollista. Sä saat kyllä kuvata tuota seuraavaa. Vai mitään? Kiva, kun sä suostuit. Sä menit kuitenkin kentälle. Mistä nyt tulee joku toinen vaihtopelaaja kohta? Mulla rupee puudut. Tiedätkö, kun sit sä vaan jää nyt ja katot tuon peliä ja sit sä et muista käytä kameraa. Mä oot pois sitten. Voin kuvata sit lopussa. Mä nyt vähän espoa. Tai nyt vähän tämmöstä orjatyövoimaa tässä. Joo. Voit niinku henkisesti valmistautua. Joo. Vähän kyllä riskisyyttä. Kello. Okay. Joo, mä kävin myös katsoa, että onko se mun kanava vasta siellä jääkaapissa, niin ei ollut. Oliko se jossain astiassa se niin omassa? No ei, kun siis se kanavasta oli vaan heitetty sinne jäätä. Joo, niin. Niin mä ajattelinkin. Oli astiassa, ei näkynyt astiaakaan. Niin se varmaan heitetty heidän. Se oli hyvä astia. Joo. No. Tuntuu kyllä aika surulliselta tämmönen. Kyllä niin otti syvältä sydämestä. Lähti tekin palaa heistä. Niin, tämmöistä kusipäiden takia ilmastonmuutosta tapahtuu. Heitetään vaan, oi pitää helvettiä. Mitä? Kuvaa käy. Tuo. Kamera näyttää tuo. Tiedätkö, kun tässä on silleen, niin kuin, tää näyttää paljon laajempaa, mitä ajattelee. Esimerkiksi nyt niin tää näyttää, että tää niin kuin, kuva niin kuin tonne. Niin sit sä niinku käännät sen liikaa. Haluaa niinku oikeesti kattoo samalla. Noin. Tää surullinen asia tää jalkapallokuusi. Tuntuu, että silmät vuotaa jo. Tuntuu, että pitäisikö ihan suu. Mä en oo niinku tehtävästä alla. Se pelaa aina sellaisella nousella nutturalla. Se näyttää vähän kauhealle, kun sillä on hiukset auki. Mä en oo katoa, en oo hirveesti niinku kattonut kupsin asioita. Rumaa sana. Mä olisin tälleen kattoon. Nyt taas. Tää niinku... Perkele. Kato. No niin. Sara! Neljä minuuttia. Pienet eiks meillä ole se sirkusesitys, Anni, tossa sitten puoliajalla? Joo. Niin. Tähän pyramidi kahdestaan. Joo. Mä oon sit siellä ylhäällä. Ootko ihan varma? Niin. Koska mähän, niin, mä oon katsottu tää nilkka, niin sehän... Miten tää ei nyt käy ollut? Jumala! Tää on kiva tää kamera. Tuntuu, että meillä on semmonen ykseys.
On. Avaruuskengät. On. Avaruuskengät. Siis on American accent. Mitkä kengät on? Adidas vai Nike? Adidaksen. En mä tiedä mitkä. Mielestäni oli ehkä Adidaksen. Anni, entäs tehtäis silleen, että kokeiltais, että kestääkö se polvi, että mene tohon noin sitten roikkumaan ja sitten pudottaudut semmoseen hallittuun kyykkyosuun. Kokeillaan, että kestääkö se. Koska eihän toi niinku sillä lailla hirveesti kuormita kumisen. Ei. Se on semmonen pikku kokeilu. Miten se kertoo? On the way! On the way up! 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 Mistä mä veriin? Mä kruusailin yksi päivä. Sinä päivänä kun ne jätti kiitkoisettiin, me mentiin kruusimaan sen jälkeen. Niin iskeen tämän maaleja ja niin mä menin sinne, missä kaikkea pyöriä ja skeittilautoja ja sinne. Ja sitten mä vaan elin sen semmoisella skeittilaudella tämän polven kanssa. Joo. Se oli kiva. Ai miten niin kuin tyllyllä olit siinä vai? Sulle pitäisi hommata, että tiedätkö, sellainen skeittilauta sit saisi siinä pyllyllä ja sit sä... Sehän mä sit ehkä se olisi vähän niin kuin tarrasukaat, niin sulla olisi sellaiset tarrahanskat, sit sä vaan... Niin, tai sit sellaiset sauvat. Niin, totta, sit minisauvat. Se on semmoista hiihtämistä. Niin. Ja tasatyöntöön välille ja sitten. Mut se olisi ehkä huono, jos se olisi niinku näin, koska sitten se menisi silleen mutkien. Niin. Ihanaa tää. Thank you.
Kaifilta! Jätä Maria! Maria! Run! Sonia! Wait! Come on!
Avustava seuraavasta. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Sonia, switch sides!
Sori. Rakot. Aina enää se rakot, kun sata iholle. Ai saatana. Emilia, Mira, isot. On. Onko isot? Ei kauan. Ne on kippeet. Kyllä, kyllä. Thank you.
look long. Okay, Erica, Erica, striker. Celia, tuck inside! Inside! Voin helppoa, voin helppoa.